Tällä kanavalla te tulette näkemään ainoastaan yhdenlaista sisältöä. Ja se tulee olemaan Linux-jakeluiden kokeiluissa. Eli mä tulen tällä kanavalla esittelemään sen Linuxista, mitä tiedän. Eli mä tulen esittelemään Linuxista oikeastaan sen, millä tavalla minä tiedän asiasta. Ja tällä kanavalla te näette tietyn verran päivässä sisältöä, eli tietyn aikaa tulee lähetystä. Eli lähetystä ei tule non-stopina koko aikaa. Ja YouTubehan asettaa käytännössä rajat, että kuinka pitkään ja kuinka paljon sä voit lähettää kanavalle videoita. Eli YouTube rajoittaa sitä, että kuinka paljon sä pystyt niitä kyseisiä, että kuinka paljon sä voit kanavalle tehdä videoita. YouTube rajoittaa sitä, että kuinka paljon sä pystyt tekemään. Eli sitten kun sulla tulee se raja täyteen, että monta sä pystyt sinne tekemään, niin puhelinnumerolla pitää vahvistaa kanava, jotta sä voit luoda enemmän videoita. Ja sit sun pitää käyttää semmoista videotodennusta, jotta YouTube saa sen käsityksen, että sä olet halukas tekemään sinne enemmän videoita. Ja silloin kun sä teet sen videotodennuksen, niin sieltä tulee sitten tieto, kun sulle on ne lisäominaisuudet myönnetty. Eli silloin sä pystyt julkaisemaan sinne paljon enemmän niitä videoita kuin päiväkohtaisen rajan. Mutta lyhyesti ja ytimekkäästi, että tämän kanavan videot tulee olemaan käytännössä ainoastaan Linux-kokeiluja. Että mitään muita ei tällä kanavalla videoita tule kuin Linux-kokeiluja. Että tämä kanava pyhittyy ainoastaan Linuxien testauksille. Että tässä kanavalla ei mitään muita kokeilla. Että tämä kanava on ainoastaan Linux-testauksiin oleva ja siihen keskittyvää. Että tämä on sillä tavalla, että tämä kanava ainoastaan tällaisiin Linux-käyttöjärjestelmiin ja niiden testailuihin, että saatte tietää sitten pikkusen, että mitä uusia Linuxeja on saatavilla. Ja tämän kanavan lähetys ei ole kokoaikaista, vaan täältä tulee tosiaan satunnaisesti videoita. Että lähetys ei ole kokoaikaista, että niitä tulee niitä videoita välillä. Mutta koko aikaa mä en aio täältä niitä videoita tehdä, että niitä tulee niitä videoita aina välillä. Tää piti olla tämmönen pohjustus tähän, että minkälainen tää mun kanava käytännössä on. Ja nyt sitten tämän kanavan tämä lähetys, joka täältä tulee, niin tämä lähetys on tietyn aikaa päivästä. Eli lähetystä ei tule jatkuvasti, et en tee silleen aamusta iltaan. Tietysti jos mä saan sen niin sanotun rajan rikki, eli mä saan tavallaan vahvistettua sen puhelinnumerolla, että mä saan tehtyä enemmän videoita, niin sitten, mutta se voi hyvinkin olla näes, että YouTube ei anna mulle enää mitään lisäoikeuksia, kun ne katsoo aina kun mä luon videotodennuksen, että mä olen rikkonut jotenkin YouTuben sääntöjä, että niitä on rikottu ja tietty aika on milloin voi pyytää aina lisää. Että se tulee että tietyn ajan päästä voit pyytää niitä oikeuksia uudestaan, mutta sitten tavallaan taas sieltä tulee, että olemme taas lykkineet aikaasi. Mutta lyhyesti ja ytimekkäästi, että teen niitä videoita aina tietyn välein, että ei ole silleen, että tulee jatkuvasti, ei sillä tavalla, että niitä videoita tulee sillä tavalla joskus, että se kanavan lähetysaika ei ole mitenkään säännöllistä, että sitten aina kun mäkin on 4 päivää viikosta arkena töissä, että se mitä omalta työltään ehtii, että mä oon 4 päivää viikossa töissä, että mitä tietysti ehtii työajan puitteissa, niin teen ja sillä tavalla, mutta käykää katsomassa videoita, että saatte jotakin irti tästä, että tämä kanava tulee keskittymään ihan pelkästään Linux-jakeluiden testailuihin ja arvosteluihin ja semmosiin, että mä annan arvosteluja, että minkälainen se on. Ja mä annan arvosteluja, että minkälainen se kyseinen Linux on. Ja sitten kerron vähän teille tämmöistä taustatietoa, mitä siitä jakelusta olen saanut irti. Moi!